No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun ollut on 7 ja nyt mä teen taas tän kuukauden Q&A ja eli mä tajusin, että helmikuussa on 28 päivää, eli oli 27, että pieni kiire, mutta joo. Okei, okay, ja totta, kiitti kaikille, jotka on pistänyt kysymyksiä näihin videoihin, koska mä eilenkin, tai nytten katsoin noita kysymyksiä, niitä oli tosi paljon, että sori, jos teidän kysymykset ei päässyt tähän videoon, että mä pistän huomenna taas sen videon, minkä kommentteihin voitte pistää niitä kysymyksiä siihen niinku maaliskuun Q&A:hin ja niin, mutta mä en taas keksinyt laskea monta kysymystä, mä pistän tähän, tulee nyt jonkun verran kysymyksiä ja mä en yhteen tiedä, onko mä vastaan nää aikaisemmin, mutta joo, mutta ennen kuin mä mennään näihin kysymyksiin, muistakaa, että tykkäys tähän videoon, että olisi kiva saada 50 tykkäystä tähän videoon, okei joo, mutta eiköhän mä aloiteta tää Q&A-video. Okei, tää ensimmäinen kysymys on ihan loistava, että ekaan kysymyksen pistää semmonen kuin Miro Kari, ja se kysyy, että mikä sun Instagram-käyttäjän nimi? Eikä tässä on ihan loistava tilaisuus mainostaa mun Instagramia tai tälleen näin, että joo, että jos te tiedä mikä mun Instagram on, se on roope-koskinen-7, mä pistän tähän näytellä sen, mitä se kirjoittaa, jos jotkut ei ymmärtänyt mun puheesta mitään. Että joo, käykää seuraa sitä, että mulla on joku 400 jotain seuraajaa, ja mä en sinne paljon tee mitään, että jos teillä on jotain ehdotuksia, mitä mä voisin tehdä mun Instagramille tai Snapchatille tai jotain tällaista, niin vois ehdottaa, koska niitä voisi alkaa käyttää enemmän, mutta kun mä oon niin huono niitten käyttäjä. Seuraavan kysymyksen pistää Jeretin ja se kysyy, että onko Q&A ajoissa? Ja niinku kuten tuossa alussa huomasi, se ei oo ajoissa, tai se on vähän kiireksellä, mutta se ei myöhässäkään, mutta se ei oo ajoissa. Sitten kun mä sanon ajoissa, niin teidän pitää niinku taputtaa mua olalle ja sanoa, että hyvää työtä, mutta mä veikkaan, että siihen menee jonkun aikaa. Okei, tää seuraavan kysymyksen pistää Slaikku, ja se kysyy, että jos saisit valita niin, minkä auto haluaisit isona? Ja jos ette vielä tiedä, mä oon 17 ja mä täytän 18 tänä vuonna, ja meillä on jo auto, meillä on semmonen Toyota, mä en muista mikä Toyota se on, mutta meillä on semmonen Toyota, millä minä ja Sara aloitetaan niinku harjoittelemaan autolla ajamista ja tälleen, että aloitetaan pienet, että sitten kun me mennään teille, niin kannattaa pysyä kaukana tai silleen, olkaa varovaisia, että mä ajattelen päälle. No okei, joo, ei vaan, kannattaa vaan varoa Sara. Okei, mutta niinku, sitten semmonen auto, mitä mä haluaisin, niin varmaan tällä hetkellä ei ole mikään semmonen, tai se on ihan saakelin kallis auto varmaan. Mä en silleen perehtynyt, mä en ikinä ole mitenkään autoista silleen kiinnostunut, mutta silleen, että niinku semmonen, minkä mä haluaisin, olisi varmaan joku Tesla. Joku Tesla olisi tosi nätti, koska en mä tiedä, ne on vaan tosi hienoja mun mielestä. Ihan minkä mä niinku, tai semmonen Tesla, niinku, jos ootte kattonut niinku vaikka Miniminteri, niin se hankkii silloin Tesla, niin sen Tesla on tosi nätti, että sen tyyppinen Tesla olisi tosi nätti, mutta mä veikkaan, että mulla ei varmaan ikinä varaa semmoiseen. Okei, seuraava kysymyksen pistää semmonen kuin Kuollut Overwatch, ja se kysyy, että mikä tappoennätys Fortniteissa PSOT Pro? Ja ei olisi tarvinnut huutaa tota, mutta okei. Eikä mun tappoennätys on Fortniteissa 18 tappoa duossa, ja se tapahtui siellä, mä pelasin Mikenkaan duo, ja sitten tota, Mikke kuoli jossain vaiheessa peliä, ja sitten mä menin voittaa sen matsi sitten loppuun. Ja mun mielestä se on mun tappoennätys, joo, se taitaa olla mun tappoennätys, että Niin, mä lasken varmaan mun tappoennätyksen vaan sen silleen, että jos mä voitan sen matsin, mutta en mä mun mielestä muutenkaan saanut 18 tappoa enemmän. Että 18 tappoa taitaa olla mun niinku tappoennätys ja kiitteet sanoit, että mä oon pro, mutta mä en ihan niinku sano, että mä oon ihan pro tässä pelissä, että mä oon ihan jees ehkä niinku keskiverto tai jotain tällainen. Ja jotkut sanoo niinku, että ne ei osaa pelaa Fortnite, että olisiko niinku vinkkejä. Ehkä niinku tärkein vinkki, että teidän pitäisi vaan pelata tätä peliä paljon ja tai silleen grindaa ja tälleen, että mitä enemmän te pelaatte tätä peliä, niin te niinku opitte ja tälleen näin. Okei, tää seuraavan tyypin nimeä mä en osaa sanoa, mutta siellä on kiva toi Pikachu-kuva, että se kysyy, että milloin sait PS4? Ja mä sain PS4 2015, olisiko elokuussa, kun mulla oli ripari silloin. Mä sain niillä riparirahoilla ostettua PS4, niin mä ostin silloin ja siihen mä ostin GTA mukaan. Ja sitäkin ennen mä olin pelannut PS3 GTA, että miettikää kuinka paljon mä oon pelannut GTAta. Ja sitten tota, siihen tuli myös Drive Club mukaan, mikä mulla on vieläkin, mutta mä en ole sitä hirveästi pelannut. Et mä sain silloin 2015 kesällä mun PS4, ja silloin mä tein tän mun PS4-accountinkin. Seuraavan kysymyksen kysyy semmonen kuin Antsu alaviiva, ja se kysyy aika niinku semmonen kysymys, että mä veikkaan, että joku aika moni miettii kautta kysyy, ja se kysyy, että onks homo? Ja mä vastaan vielä tähän, mä oon tainnut vastata tähän jo aikaisemmin, mutta mä en oo, ja mä mietin, että jos mä olisin, niin mä mietin, että vaikuttaisiko se silleen, että jos mä tekisin ihan samaa kontenttia, mitä mä tekisin, se olisi ihan samanlainen, mutta mä olisin homo, niin mä mietin, että vaikuttaisiko se siihen niinku johonkin tyyppeihin vaan, että ne seuraisi mua, vai jos mä niinku sanoisin, että nyt mä olisin homo, niin unisupaisikohan ne. Mä en tiedä, että jotkut voi olla silleen, mutta mä en oo, mutta mä ymmärrän kyllä, että miksi tyypit miettii, että onko mä, mutta mä en oo, että okei. Okay. Seuraavan kysymyksen kysyy pelaaja 109, ja se kysyy, että milloin on sun synttärit. Niin, ja mun synttärit, jos te tiennyt, on 25. päivää lokakuuta.
eikä niinku syksyllä. Ja silloin mä täytän sitten seuraavan kerran, kun mulla on synttärit, mä täytän 18. Että niin, et viimeksi mä en saanut piettyä synttäristriimiä, kun mulla oli kaameita kiireitä. Mutta toivottavasti mä saisin piettyä ehkä 18. Okei, okay, jos mä striimaan 18 vielä synttäriä, niin on se aika yksinäistä. Mutta mä oon aika yksinäinen tyyppi, koska mä en lähde tätä kotoa minnekään. Okei, okay, no katsotaan sitten paljon sen 7 kuukauden päästä. Mutta joo. Seuraava kysymys on aika pitkä ja se tulee semmoiselta kuin pikkutatti ja se kysyy, että miksi et vastaa pleikalle, jos joku kysyy sulta jotain ja miksi sun ei voi tutustua, kun et voi ottaa ryhmään tai mitään tällaista. Ja sitten tommonen kaksoispiste-vino hymyjuttu, okei. Ja mä vastaan tähän silleen, että miksi mä vastaan, jos joku pistää. Mä oon ottanut, varmaan ehkä mä en huomaa niitä, koska, tai joskus mä huomaan, mutta sit se on vähän silleen joku 12 tuntia myöhemmin ja tälleen näin. Mutta niinku, yleensä mä en huomaa niitä viestejä, kun mä oon ottanut ilmoitukset pois, niinku, ettei ne tuu näytölle tai mitään näin, koska sitten se häiritsee mun striimejä tälleen. Mutta nyt niitä ei tullut vähän, kun mä poistin kaikki turhat tyypit kavereista, niin niitä ei tule hirveästi nyt. Ja miksi ei voi tutustua? En mä tiedä, se on vaan silleen, että nyt mä oon semmos, en mä tiedä, mä nyt kun ootte huomannut, kenen kanssa mä pelaan, niin kuin, mä oon nyt tottunut niitten kanssa, ja se on ollut aika tuuri, niin kuin, että mitä mä en yhtään tajua, että miten mä oon niin kuin, niitten kanssa, kenen kanssa mä pelaan, niin kuin päätynyt silleen pelaamaan, koska mä olen aika sosiaalisesti akvarita tai tälleen näin, että en mä tiedä, mä oon tosi niin kuin onnellinen kautta tyytyväinen siihen, että mä niin kuin, oon tutustunut näihin tyyppeihin, kenen kanssa mä pelaan, ja se on tosi vaikeeta mulle silleen, niin kuin, enempää niin kuin tutustua tyyppeihin, mutta sitten jos se tapahtuu jollain syyllä, että jos ne tyypit oikeasti vaikuttaa kivalta mun mielestä, ja sitten mä vaan niin kuin, tälleen näin, niin se on vaan tosi ihmeä tälleen, näin, en mä tiedä. No niin, nyt mä laitan tämän Q&A:n lopuille, ja nyt tämä viimeinen kysymys pistää semmonen tyyppi kuin Nutsku HD, ja se kysyy, että mikä on sinun paras videosi omasta mielestäsi sinun kanavalta? Ja mikähän mun niinku lempivideo, mitä mä oon tehnyt tai tälleen näin. Että on aika monta, niinku kaikki nämä urpovideot on tosi kivoja, mutta ehkä niinku mitä mulle nyt tulee mieleen on semmonen, se on GTA-video, mutta se ei ole mikään urpovideo, se on se niinku semmonen kuin Jokke häkkää. Niin sen videon kuvaaminen oli ihan saakeli hauska. Niinku se oli niinku minä, Kimi, Mikke, Jokke, oli siellä varmaan muitakin, että ne kaikki, jotka oli siinä videossa mukana, niin oikeesti kiitti teille. Se olisi tosi kiva, mä puhuin niinku Kaninkaan siitä, että menisi niinku pelaamaan GTAta ja niinku isolla porukalla ja sitten katsoisi itseasiassa jotain videomatskua tai jotain tällaista. Et mä ainakin halusin tehdä silleen, että ne, jotka kenenkaan mä pelaan yleensä, niin kertokaa tai olisi kiva, niinku, jotka ei ja on vähän aikaa pelannut GTA tai on moti, mutta olisi kiva, jos niinku, mä saisin mahdollisimman paljon tyyppejä pelaa GTA, koska se videon kuvaaminen oli tosi hauska ja se editointi oli tosi hauskaa. Että jos et ole käynyt tsekkaa sitä videoa, niin mä pistän linkin deskiin, se on niinku ihan saaklin. Mä tykkään siitä, mä oon tosi tyytyväinen siihen videoon. Mutta joo, tää Q&A on nyt lopussa, että kiitos kaikille, jotka on pistänyt kysymyksiä. Mä pistän huomenna sen videon, mihin te voitte pistää ensi kuun Q&A:hin kysymyksiä ja tälleen näin. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, niin tykätkää ja tilatkaa kanava, saatte lisää. Mä oon Kossu007. Moro! Ja jos tää on jotenkin silleen, että mä en saa tätä mun Fortnite-matsia loppumaan, mä lähetän tän loppugameplayn teille musiikin kanssa, että jos haluatte nähdä, miten tää matsi päättyy. Okei, okay, joo. Moro!